No niin, se on laskiaistiistai illan suussa 22. Ja mulla on tuolla keittiössä on kamera, jolla mä voin nähdä täällä, että mitä täällä tapahtuu. Ja tuossa rupesin katselemaan sitä kameraa ja mä, että mikäs perhana mytty tuolla lattialla on. Ja mä, että no se siinä makaa tai jotain. Ja no niinhän se makas näköjään. Et mitä täällä on tapahtunut? Täällä on muut on rauhassa orrella ja ei näillä ole mitään, mutta siinä on harmaja ja ei ole tällä kertaa. Täällä on ollut, mitäs helvettiä täällä on tapahtunut. Niin on. Kanalta lähtenyt henki. No täällä ei kumminkaan oo. Kumminkaan täällä ei oo ollut toi. Minkki tai vastaava, koska se syö kurku auki. Mulla oli ovi auki. Täällä oli hyvä lämmin keli ja mä jätin oven auki, että saavat happeja, jos ne vaikka tulis pihalle, mutta tää ei. Kanalta on lähtenyt henki. Ei tätä ole runneltu mitenkään, että onko tää nyt ollut tappelu vai mikä täällä on. Ei täällä verta näy missään ja tämmönen apuharvennus tässä on nyt käynyt. Ei siinä voi mitään. Minkälaiset hautajaiset mä järjestäisin tänne. Tää täytyy viedä pihalle. Mä en ole varma, saisinko mä kameralta. Onkohan se tallentunut? Mitä ne on tehnyt täällä, mutta tämän tarina on kumminkin loppu. Onko se vähän suojellut päätään, en tiedä. Tämmönen laskiais tiistai tänään. Halipat suijaa.